Kiitoksia. Tosiaan Pesosen Tuula olen ja Kuopiossa toimin opettajana parikymmentä vuotta ensin luokanopettajana ja sitten matikanopettajana ja laaja-alaisena erityisopettajana tätä nykyään. Ja Tuuma 5.6 on ollut yksi tekijä. Ja hienoa, että olette valinneet Tuuman. Voi olla, että joku ei ole itse valinnutkaan, mutta siitä pisteet, että olette täällä viimeisellä lomaviikolla perjantaina. Toivon todella, että pystyn antamaan teille semmoisia kullanarvoisia käytännöllisiä vinkkejä ja keskustellaan vielä sit lisää, jos en saa annettua tässä, niin esityksen jälkeen. Toivon, että pystyn esittelemään Tuuman niin, että sen käyttöönotto on vaivatonta, mikäli eka kertaa lähdette Tuumalla menemään. Siinä on kuitenkin vähän eroja semmoiseen totuttuun. Ja Antti voi vaihtaa seuraavan dian, jossa on meidän perusperiaatteet. Ne on ihan samat kuin aiemmilla Tuumassa. Paljon ollaan viime vuosina kuultu siitä, miten oppilaiden taitotaso matematiikassa on heikentynyt. Karvin viimeisessä vai toiseksi viimeisessä tuloksessa oli, että aikamoinen osa 9-luokkalaisia laskee 3-luokkalaisen laskuja sujuvasti vain. Ja se on kyllä aika huolestuttavaa. Eli meillä on keskitytty perustaitoihin ja siihen, että harjoituksia on tarpeeksi. Ja sitten vahvana myöskin vielä 5.6. on toiminnallisuusvälineet, havainnollistaminen, piirtäminen. Se näkyy oppikirjan tehtävissä, se näkyy videoissa, se näkyy opetusruuduissa ja opeoppaan vinkeissä, eli ketään ei heitetä yksin toiminnallisuutta ja havainnollistamista keksimään. Ja sitten vahva eriyttäminen, koska tiedämme, että porukka on tosiaankin eriytynyt viime vuosina ihan valtavasti ja se haitari on iso, niin ollaan myöskin siihen tarjottu sitten konsteja Tuumassa. Ja sen jälkeen ihan pieni sana yleisesti toiminnallisesta opettamisesta, että vaikka se ehkä on luontevampaa historiallisesti ollut siellä alkuopetuksessa ja alemmilla luokilla, niin kuitenkin vielä kaikki alakoululaiset ovat hyvin konkreettisessa vaiheessa, vaikka pystyisivät mekaanisesti tekemäänkin monismutkaisiakin laskuja ja laskulausekkeiden sieventämisiä. Eli se väline ja toiminnallisuus on ihan kaikkia oppilaita varten. Se vahvistaa myöskin sen lahjakkaan oppilaan käsitteen ymmärrystä. Ja ne samat välineet, hyvin helpot ja vähäiset välineet, joita opetuksessa toivotaan esiintyvän, niin ne on niissä opetusruuduissa ja ne on niissä videoissa. Ja ne on myöskin kartonkiliitteinä, jotka olette kirjekuoressa saaneet oppikirjan mukaan. Ja se välineillä toimiminen on opettajalle erinomainen ikkuna siihen, että mitä se oppilas ajattelee. Eli sitä kautta, kun seuraa, mitä oppilaat tekee niillä välineillä, niin pääsee paremmin kiinni siihen, että mitä oppilas ymmärtää tai ei, riippumatta siitä, että minkä verran hän osaa selittää sitä omaa ajatteluaan. Seuraavassa diassa on 5-kirjan A-kirjan ja 6-A-kirjan sisällykset ja vähän niistä. Tuolla on tuommoiset timantit tuolla kerto- ja jakolaskussa 5A:n sisällyksissä sen takia, että jos Tuuma on teille uusi, niin allekkain kertomisalgoritmi ja allekkain jakamisalgoritmi voi olla teille myöskin uusi. Eli monenlaisia on nyt viime vuosina esiintynyt, me on valittu tietty ja ne näkyy hirveän selvästi, löytyy videoista ne kaikki vaiheet siihen, että jos se vaan siitä kirjankuvasta katsoo, niin voi vähän aikaa mennä ennen kuin tietää, miten se toimii, mutta en sitä selitä nyt tässä enempää, koska osa on varmaan käyttänyt Tuumaa jo aiemminkin. Ja siellä on myöskin ihan se minun kouluaikainen allekkainlasku, algoritmi kerto- ja jakolaskusta, jos joku haluaa niitä sitten käyttää. Että nehän on vain tapoja, että jokainen valitsee mieluisensa tavan. Pikkusen nämä uudet algoritmit ovat lyhyempiä, eli ruudukot ovat sitten kirjassakin vähän napakoita, jos käyttää niitä vanhoja, mutta ihan vapaasti voi.
Ja syksy alkaa molemmilla, älä vielä Antti käännä, syksy alkaa molemmilla kertauksella, eli tuuma 5, yhteen- ja vähennyslasku on kokonainen jakso. Toki siellä on sanallisten yhteydessä myös kerto- ja jakolaskun käsitettä avattu. Ja seuraava jakso kerto- ja jakolasku, eli ne käydään vielä aika perusteellisesti. Ja siinä vielä ihan alussa 5 kymmenjärjestelmää kerrataan. Ja vaikka ne on kertaamista, kun ei meillä muita laskutoimituksia ole kuin yhteen vähennys, kerto- ja jakolasku, niin siellä nostetaan kuitenkin niin kuin hyvin vahvasti jo 5 erilaisia strategioita ratkaista niitä. Koska kun miettii, että ketkä on hyviä laskijoita, niin ne on ne, joilla on niin kuin luonnostaan sellaiset kätevät ja nopeat ja fiksut tavat ratkaista vaikka joku vähennyslasku isoilla luvuilla. Ja halutaan, että ne fiksut tavat, nopeat tavat, ylipäätään sen strategian valitseminen tulisi niin kuin kaikille mahdolliseksi, ettei se aika menisi siihen, että pungertaa jollakin epätehokkaalla tavalla niitä vastauksia. Ja 5 niitä harjoitellaan yksi tapa kerrallaan, mutta 6 sitten jo esitellään, kun ne on tuttuja, niin useampi tapa peruslaskutoimitusten strategioista samassa opetusruudussa. Ja pikkuhiljaa aletaan opetella sitä, että oppilas pystyisi valitsemaan järkevän ja tehokkaan tavan ratkaista erilaisia laskuja. Ja muutenkin 6 vahvempi painotus näissä peruslaskutoimituksissa, jotka nyt ovat syksyllä kaikki 4 siinä ensimmäisessä jaksossa, niin painopiste siellä niiden laskutoimitusten ominaisuuksilla ja välisillä yhteyksillä. Niin, että oppilas tulisi tietoiseksi siitä, että miten yhteenlasku auttaa häntä vähennyslaskujen ratkaisemisessa tai miten jakolaskut ratkeaa kertolaskua hyväksi käyttäen ja niin edelleen. Ja muita painopisteitä tässä 5 syksyllä, niin murtoluvut, vaikka se näyttää tuossa lyhyeltä jaksolta, niin se on todella tuhti, pitkä jakso ja alkaa ihan murtoluvun käsitteestä, että jos sitä ei ole aiemmin vielä ymmärtänyt, niin täysi mahdollisuus päästä mukaan nyt 5, kun ajattelu on kehittynyt. Ja sitten keväällä on pitkä jakso desimaaliluvuista. Sen lisäksi keväällä on mittaamisesta, jossa on sitten vahva linkitys siihen kymmenjärjestelmään ja etuliitteisiin, niiden keskinäiseen samankaltaisuuteen, jotta se mittayksiköiden muuntaminen, joka on koettu hyvin vaikeaksi, niin muuttuisi semmoiseksi sujuvaksi ja semmoiseksi ajatteluun perustuvaksi. Ja 5B viimeisessä jaksossa on tilastoja ja prosentteja, mutta kokemus on nyt opettanut, että meillä on niin paljon tekemistä, että jos ei alusta pitäen jotenkin valitse, että kaikkea ei tehdä ja pidä sitä tarkasti mielessä, niin tulee vähän silleen hätä keväällä, niin prosentit ja tilastot kertautuu, alkaa ikään kuin alusta 6, että no hätä, vaikka se 5 jäisi vähän pienemmälle käsittelylle. Samoin kuin kokemus on opettanut, että murtoluvut 5A-kirjan lopussa niin ovat niin pitkä jakso, että sitä kannattaa ennakoida tai sitten ihan rauhassa jatkaa joulun jälkeen, kunnes saa ne käytyä rauhassa ja ajatuksella läpi oppilaiden kanssa. 6 ei hirveästi tule uutta murtoluvuista. Siellä tulee sekaluvun kertominen kokonaisluvulla ja murtoluvun jakaminen. Ihan pikkunen siivu, minkä OPSia arvioinnin kriteerit edellyttää, niin se siellä on kevyesti. Ja 6 desimaalilukuihin ei oikeastaan mitään uutta, mutta desimaali- ja murtoluvun yhteyttä, kun ne on yleensä hyvin omissa jaksoissaan, niin sitä on nyt siellä nostettu esiin, koska sitten se auttaa myöskin siinä prosentin käsitteessä ja laskutoimituksissa. Ja prosentin käsite tosiaan keväällä. Prosenttiarvon laskeminen, prosenttiluvun laskeminen ja alennettu ja korotettu hinta kevätkirjassa, mutta painopiste prosentin käsitteessä.
No sitten, jos aloitat tuumalla nyt uutena, niin tässä on tämmöisiä asioita, jotka kannattaa huomioida, jotta se aloittaminen sujuisi vaivattomasti. Eli toisin kuin perinteisissä matematiikan kirjoissa tai näissä nyt viime vuosikymmeninä olleissa kirjoissa, niin kappaleet on eri pituisia. Eli ei ole aukeamaperiaatetta. Ja se vaatii opettajalta tietysti vähän sellaista ennakoimista, että minkä verran milläkin tunnilla käydään ja miten itse niin kun käy sitä vähän pidempääkin kappaletta läpi. Palaan niihin vielä myöhemminkin. Mutta ja sitten toinen on, että kotitehtäviä, kun ei ole sitä aukeamaperiaatetta, niin ei tietenkään voi olla tietyssä paikassa jokaisessa kappaleessa, ja jostakin kappaleesta joutuu antamaan kotitehtäviä ehkä parikin kertaa. Niin opettaja päättää ne kotitehtävät. Palaan niihinkin myöhemmin, että miten ne kannattaa, tai mitä eri vaihtoehtoja kannattaa kokeilla ennen kuin löytää omansa. Ja sitten myöskin opetusruudut on pilkottu. 6. ja 5. asiat alkaa olla jo niin pitkiä, että opetusruuduista tulee helposti raskaita ja oppilaita ei saa niitä itse ainakaan lukemaan ja sieltä sitä apua etsimään. Ja kun tiedämme, että tämä lukutaito myöskin on sakannut viime vuosina, niin on ollut ihana, kun on voinut pilkkoa ne asiat niin pieniksi, että voi sanoa oppilaalle, että katsoppa tämä opetusruutu, niin sulla löytyy siitä se, miten sä nyt näitä seuraavia tehtäviä teet. Ja niihinkin palaan myöhemmin, näytän esimerkkejä. Ja sitten paljon eritasoisia tehtäviä siitä syystä, että se peruslaskutaito tarvitsee sitä harjoitusta. Mutta sanon tässä ensimmäisen kerran, sen toivottavasti muistan sanoa vielä ainakin se 2 kertaa, että kaikkea ei ole tarkoitus tehdä, eikä kaikkea ole tarpeen tehdä. Erityisesti jos käytätte 5-6 kirjaa monivuotisena kirjana, niin ei kannata uuvuttaa oppilaita eikä itseäänkään aikataulun puolesta sillä, että teetättää kaikki tehtävät. Ja siihen yksi neuvo on myöskin se, että jokaisessa kappaleessa on vain sen otsikon mukaista tekemistä. Eli tekeepä se oppilas kuinka monta tahansa tehtävää siitä opetusruudun alta, niin hän on harjoitellut just oikeaa asiaa. Ja sitten kirjassa lisätehtävät, eli kaikki tällaiset loogisen päättelyn ja sarjoittamisen ja kuvayhtälöiden ja vähän ehkä funktiokoneita ja muita tämmöisiä, on keltaisilla sivuilla siellä kirjan lopussa. Niitä on usean parikymmentä sivua jokaisessa oppikirjassa, ja ne on sellaisia, että vaikka 5. syksyllä, niin voi tehdä heti eka viikolla ne kaikki. Siellä ei ole sisällöllisesti mitään, se ei olisi vielä 4. kevääseen mennessä opetettu. Ja nämä lisätehtävät antaa sitten, kun rupeatte kokeilemaan, että miten te rakennatte oppitunteja, niin antaa myöskin yhden sellaisen palikan teille lisää, että voi sanoa, että kun olet tehnyt tähän tehtävään asti tai seuraavaan opetusruutuun asti, niin valitse lisätehtävistä jotain mieleistä. Ne voi tehdä ihan missä järjestyksessä tahansa. Ja esimerkiksi 5a-kirjassa nyt tästä kappaleiden pituudesta niin sellaisen noston teen, että kertotaulujen kertauskappale on 5. kirjassa 6 sivua, eli aika pitkä. Mutta jos ne kertotaulut ei ole vielä automatisoitunut tai saat uuden luokan, josta et tiedä, että miten he osaa ne, niin siihen on hyvä pysähtyä ja opetella ne kertotaulut ja sieltä riittää sitä tekemistä tunneille. Kun taas jos luokka osaa hyvin kertotaulut, on ollut sulla vaikka aikaisempana vuonna, niin aivan hyvin voi vaikka koko kappaleen hypätä ylite tai tehdä kevyesti tai jonain urakkatyönä niin, että niitä opetusruutuja ei niin kauheasti käy. Ja sitten ehkä tehtävistä. Niitä on 3 tasoisia. Se näkyy tuolla myöhemmin. Eli on perustason tehtäviä. Ne on semmoisella tummennetulla ulkoreunalla olevassa pallossa.
tehtävänumero, ylöspäin eriyttävät tehtävät on kokonaan tummassa pallossa se tehtävänumero, ja sitten on vielä tähtiä, jotka on pelejä tai toiminnallisia tehtäviä, yleensä paritehtäviä. Ja ylöspäin eriyttävät tehtävät, ne tummalla pallolla merkityt, niin ne ei ole kaikki aina kappaleen lopussa. Jotta ei kävisi niin, että semmoinen hitaahko oppilas juuttuu niihin helppoihin perustehtäviin eikä pääse niihin haastaviin. Ja sitten toisaalta niin kun tulee kokeilleeksi myöskin niitä haastavampia tehtäviä, koska me ei aina tiedä, että mikä kellekin on haastavaa. Ja nyt sanon toisen kerran, että kirjoissa on niin paljon tekemistä, että älkää teetättäkö kaikkea. Mennään sitten oppilaan kirjaan. Eli kaikki jaksot, varmaan tutusti kaikista muistakin kirjoista, alkaa tämmöisellä aloitusaukeamalla. 5A:ssa se on yhteen- ja vähennyslaskua ja 6A:ssa se on peruslaskutoimituksia. Sivulla 6-7. Toivottavasti teillä on siellä kirjat käytettävissä. Ja siinä on tämmöisiä paritehtäviä, jotka on tarkoitus tehdä suullisesti, jotka virittelee oppilasta siihen tulevaan jaksoon, ja myöskin niin kuin 5-6 tarpeellinen taito, eli niin kuin panevat sen oppilaan miettimään, että mitä minä tästä asiasta jo osaan, minkälaisia termejä mulle tulee murtoluvuista mieleen, missä mä olen niitä nähnyt, ja sitten siitä aukeaman kuvasta myöskin niin kuin tuottavia tehtäviä parin kanssa aina siinä jakson aloitusaukeamalla. No sitten kappale alkaa, jos katsotte vaikka sivua 8 kummastakin kirjasta 5A:sta ja 6A:sta, niin se alkaa otsikon jälkeen aina tuommoisella puhekuplalla, jossa teemakuvituksen mukainen henkilö tai henkilöt sanovat sen kappaleen tavoitteen. Esimerkiksi 5A:ssa se on ota haltuun paikkajärjestelmä. Näihin on hyvä hetkeksi oppilaankaan pysähtyä. Muistan itse viime syksyltä, että kun aloitin tämän kappaleen ja kysyin, että kuinka monella tämä tavoite on jo hanskassa, niin nousi semmoisia vähän epävarmoja käsiä isossa luokassa 3. Mutta kun se kappale oli käyty, niin sitten siellä kappaleen lopussa 5:ssä se on sivulla 11 ja 6:ssa se on sivulla 13, niin on itsearviointi, miten sujuu. Kun me sen tunnin jälkeen palattiin sitten siihen, että ymmärrätkö, että numeron paikka luvussa määrää sen arvon, osaatko vertailla isoja lukuja ja osaatko jatkaa lukujonoja, tiedätkö mikä on paikkajärjestelmä, niin jokainen oppilas nosti käden. Eli nämä tavoite ja sitten tämä miten sujuu itsearviointi on aina synkronoitu. Ja sitä semmoista oppilaan tietoa siitä, että mitä hän osaa ja mitä hän hallitsee ja mikä tuntuu vaikealta, niin sitä 5-6 on tietenkin hyvä harjoitella. No sitten kun mennään oppilaan kirjaa eteenpäin, niin oppikirjassa me on käytetty hyväksi myöskin nämä kansien liepeet. Ja nyt 5-6 on ihan samat liepeet, eli siellä on kertotauluruudukko, niin että vaikka kertotaulut pitäisi osata ulkoa ja ne on työkalu, niin todellisuudessa me tiedämme, että kaikki ei niitä opi tai ne ei kaikilla mielessä pysy, niin että sitten kun on vaikka jakolaskua harjoitellaan tai murtoluvilla laventamista ja supistamista ja sen yhteisen nimittäjän etsimistä, niin ei ole järkevää sitten sitä aikaa käyttää siihen, että oppilas kertotauluja kirjoittelee tai etsii jostakin, niin sitten ne on siellä käytettävissä apuna sellaiselle oppilaalle, joka ne tarvitsee. Ja sitten siellä on sanallisten tehtävien ratkaisu vaiheittain tämmöinen muistilista oppilaalle, vaikka me käytetään molemmissa kirjoissa paljon aikaa siihen, että sanallisia tehtäviä analysoitaisiin niin, että tämmöistä muistilistaa ei tarvitse, niin sitten kuitenkin käytännössä joskus se hyödyttää. Että katsoppa sieltä liepeestä, että oletko tehnyt ne kaikki vaiheet ennen kuin toteat, että minä en tätä osaa. Ja sitten 5 ja 6 molemmissa toisessa liepeessä on murtokakut, koska se on yksi semmoinen tärkeä painopistealue 5-6 sisällössä. Ja sitten ne lisätehtävät, voitte vähän vilkaista, jos ette äsken vielä kirjaa vilkaisseet, niin ne on tuommoisella keltaoranssilla alapalkilla ja ne on tosiaankin hyvin moninaisia ja vähän
ratkaisutyyppisiä tehtäviä, ja niitä voi tehdä ihan missä järjestyksessä haluaa. No sitten se opetusruutujen pilkkominen. Niin esimerkit siitä 5A-kirjassa sivu 179, siellä on osan ottaminen, murto-osan ottaminen luvusta. Ja se on tuossa, mutta Antti, palaa ihan pikkusen. Jos teillä on ensimmäistä painosta oleva tuuma 5A, niin sivulla 25 opetusruudussa, jossa on sanallisten tehtävien lauseke, pitkä lauseke, niin sieltä puuttuu tuon 24 € plus 15 € ympäriltä sulkeet. Ja se on tosi hämmentävää, koska sehän muuttaa laskujärjestystä. Se tuli jossakin ihan viimeisessä vaiheessa, sitä ei meillä ollut aluksi sitä virhettä, niin sitten se jossakin kohdassa taittoa sitten hävisi ne sieltä. Ja se on korjattu digiin, eli digissä opetusruudun lausekkeet on ihan oikein, mutta oppilaan kirjassa, mikäli se on ensimmäistä painosta, niin sinne ei sulkeet puuttuu. Niin huomioikaa se, säästytte oppilaiden hämmennykseltä. Mutta sitten sinne sivulle 179. Tämmöinen ehkä yksi vaikeimpia murtolukuun liittyviä asioita kuin kokonaisuuden jakaminen osiin, että paljonko on 3/5 20 karkin pussista. Hyvin semmoinen abstrakti asia. Niin sen sijaan, että se olisi kokonaan tuossa samassa opetusruudussa, niin me on voitu pilkkoa se 6 sivulle 3 opetusruutuun, joista ensimmäinen on tämmöinen hyvin konkreettinen, hyvin toiminnallinen ja hyvin käytännönläheinen esimerkki, että miten pullapellistä otettaisiin 3/3 tai karkkipussista otettaisiin 4/4. Ja seuraava tästä on tehtäviä 1,5 sivua. Seuraava opetusruutu on vähän abstraktimpi, eli 1 laskeminen jakolaskulla, että miten saa puolet, miten saa 3/3, miten saa 4/4 ja sitä kautta minkä tahansa 1. Ja malli on muuttunut tuommoiseksi murtokakuiksi ja pisteiksi. Ja siitä on taas harjoituksia kokonainen aukeama ja sitten 3. opetusruudussa vasta täytyy ottaa se 2/5 jostakin luvusta. Ja se on suora jatko tuohon edelliseen opetusruutuun, tuo mallikuvakin. Pisteet vaan on nyt karkeiksi muuttunut. Ja tätä saadaan vielä harjoitella 3 sivua. Niin tämä on ollut todella ilo tekijänä, kun on voinut tehdä näin ja pitkän linjan opettajana, matikan opettajana. Ja tämä tietysti niin kuin opettajalle tekee sen haasteen, että opetanko kaikki opetusruudut kerralla vai opetanko yhden kerrallaan ja kesken tunnin opetan toisen vai miten etenen. Ja tätä oli kysyttykin. Siinä semmoista yhtä oikeaa vastausta ei ole, että riippuu siitä luokasta ja riippuu siitä, miten sä itse haluat. Että voi tehdä joko niin, että otetaan se eka opetusruutu tunnin alussa, tehdään vähän aikaa töitä, kaikki harjoittelee kuitenkin ihan just sitä asiaa, eikä tarvitse kaikkien kerätä kaikkia tehtäviä tehdä. Katkaistaan, opetetaan uusi opetusruutu ja tehdään näin vaikka se 3 kertaa, ei ehkä yhden oppitunnin aikana kaikkia 6 sivua kerkeä käymään. Jatketaan siitä. Mutta yhtä hyvin, jos luokka on taitava ja tunnette sen porukan, niin voi opettaa vaikka 2 opetusruutua kerralla ja sanoa, että tee ensin noita tehtäviä ja sitten sanoo jossakin vaiheessa, että siirry nyt sen toisen opetusruudun tehtäviin, vaikka kaikkia ei olisi tehty. Ja semmoiseksi aloitusvinkiksi sanon, että aloittakaa todella rauhallisesti. Että löydätte sen oman tapanne pikkuhiljaa uutena käyttäjänä, että miten minun luokka ja miten minä haluan sitä opettamista rytmittää. Varsinkin, jos aloitatte eka kertaa nyt vihkoon tekemään kaiken, niin
niin malttia ja semmoista rauhaa ja semmoista tunnustelua itsellekin, että miten minulla tämä parhaiten toimii. Eli tuommoisen ainakin. Sitten osalle oppilaista myöskin olen antanut luvan mennä eteenpäin näitä opetusruutuja, kun tiedän, että he oikeasti pystyvät. Että tutki opetusruutu, katso se opetusvideo, koska ne näkyy kaikki oppilaille nämä opetusruutujen videot, ja mene vaan eteenpäin. Tekemistä kyllä riittää. Mutta jokainen sen niin kuin pikkuhiljaa sitten rakentaa sen oman tapansa. Sitten 6. vastaava esimerkki, eli kertolaskujaksosta, niin siellä on opetusruutuja peräti, oliko 4, ei kun on 1, 2, 3, 5kin, ei kun 4. Eli tuossa ensin tuommoinen opetusruutu kertolaskun ominaisuuksista, ja tuossa näkyy nyt nuo tehtävien merkitsemistavat, eli perustehtäviä nuo tuommoiset, tässä tapauksessa 1 ja 3, ja sitten vihkotehtävä, vähän haastavampi tehtävä 4, jossa tuotetaan itse sanallinen tehtävä. Ja sitten tuo tähti on pelien merkkinä. Peleistä on esimerkkiä vähän myöhemmin, niin kerron niistä sitten tarkemmin. Ja sitten seuraavassa opetusdiassa tässä kappaleessa on 4 erilaista kertolaskustrategiaa, joita on 5 harjoiteltu yhtä kerrallaan. Tässä ne on pantu samaan opetusruutuun. Toki niitä harjoitellaan tehtävissä. Tehtävät hyppää nyt, no ei ole heti tästä seuraavat tehtävät. Niin harjoitellaan sitten yksi kerrallaan, mutta päädytään siihen, kun tuossa tehtävässä 12 oppilaan pitää itse arvioida, että millä tavalla hän nuo laskut ratkaisisi. Eli tämmöinen strategiatietoisuus on meillä yksi asia, mitä me on yritetty pitää esillä. Eli ei edes tarvitse laskea niitä laskuja välttämättä, vaan miettiä vaan, että miten kannattaisi tehdä. Ja sitten siinä on esimerkki tästä saman opetusruudun jälkeen olevista tehtävistä, että on perustehtäviä sanallisista ja sitten on haastavampia sanallisia. Niin, että oppilas ei oppisi, että sanalliset tehtävät ovat aina haastavia, minä en tee niitä, vaan että kaikki harjoittelisi myös niitä sanallisia tehtäviä. Ja sitten on 3. opetusruutu kertolaskusta, lukuyksiköittäin kertominen, sitä harjoitellaan. Ja sitten on allekkain kertolaskualgoritmi, tässä näkyykin se tapa. Tässähän ei eroa ole muuta kuin se, että muistinumerot merkitään eri tavalla kuin siinä vuosikymmeniä olleessa kertolaskualgoritmissa. Ja tässä esimerkiksi kertolaskuun niin ei ole enää 6 ihan hirveästi laitettu sivuja tämmöisen ruudukoiksi, vaan sitten monisteista löytyy allekkainlaskuja lisää, jos tarvitsee, tai oppaasta, että ei ole täytetty näillä kertolaskuruudukoilla kirjaa kovin paljon. Se niistä opetusruutujen pilkkomisesta ja siitä, että miten sitä kappaletta voi edetä, että yhden opetusruudun kerrallaan tai useamman kerrallaan, ja itse keksii sitten sen tavan pikkuhiljaa, että miten mulle parhaiten sopii. Seuraavassa diassa on 2 peliä, ja ne on tosiaan tuolla tähdellä tehtyjä. Niissä on nuo ohjeet valmiina täällä. Oppikirjassa 5-6 oppilaat pystyy ne laskemaan. Ne on sellaisessa paikassa kirjaa, johon ne ovat luontevasti syntyneet. Eli ne ei ole aina jakson lopussa tai kappaleen lopussa. Ne voi olla keskenkin kappaleen, kun me on katsottu, että tästä olisi kiva tehdä peli ja tästä saisi helposti täsmäharjoittelua ja tämmöistä drillaamista pelin muodossa. Niissä on toistuvat helpot peli-ideat. Tuossa on tuommoinen ratapeli, niin monet ratapelit on ihan samoilla ohjeilla. Niissä on helpot välineet. Ja sitten takakansissa kaikissa kirjoissa on pelirata, johon sitten on useampi peli siihen samaan rataan opettajaoppaassa selitetty. Eli pelit treenaavat myöskin aina opeteltuja asioita ja sillä voi myöskin korvata sitä semmoista mekaanista harjoittelua. No sitten ne kotitehtävät. Erilaisia
vaihtoehtoja. Itse tykkään, että 5-6 ovat jo niin eriytyneitä siinä taidossa ja ymmärryksessä, että tykkään antaa niin kuin vaihtelevat kotitehtävät, eriyttävät kotitehtävät määrässä, mutta myöskin laadussa. Mutta jos haluat antaa kaikille saman kotitehtävän, niin that's fine. Mietit vaan, että millä taktiikalla sitten rupeat sitä antamaan tai kokeilet, että opettaja antaa tunnin alussa vaikka, että otappa se tämän opetusruudun jälkeen oleva viimeinen tehtävä kotiin ja merkkaa se kotitehtäväksi ja jätä välistä. Tai oppilaat valitsee, että siitä missä olet menossa, niin valitse muutama seuraava tehtävä kotiin. Tai sitten lisätehtävistä on kiva välillä antaa, tulee vaihtelua niihin kotitehtäviin. Jokaiseen kappaleeseen on 3-tasoinen moniste, että jos sitten haluaa vaikka vihkokirjana käyttäen keventää vähän sitä kotitehtävien tekemistä, niin voi antaa sieltä monisteista. Tai jos toteaa, että joku tarvitsisi vielä sellaista ihan perustreeniä, niin ottaa sieltä sen alaspäin eriytetyn monisteen, vaikka osalle ja ylöspäin eriytetyn monisteen osalle, tai antaa oppilaiden itse valita. Tämäkin sellainen asia, joka niin kuin, en voi antaa yhtä valmista mallia, annan vaihtoehtoja. Ja sitten yksi vaihtoehto on tietenkin tämä pikkutuuma, eli tämä tehtävävihko, joka on jokaisen kirjan välissä. Ja täällä on sivun verran jokaiseen kappaleeseen tehtäviä, 3 tehtävää perustason tehtäviä ja 1 vähän haastavampi. Eli jos vaikka 2 tuntia käyttää yhden kappaleen läpikäymiseen, niin sieltä voi antaa 2 tehtävää eka kerralla ja 2 tehtävää toisella kerralla. Eli tämmöisiä vaihtoehtoja kotitehtävien antamiseen. Ja se voi aina olla vaikka tuo pikkutuuma, eli tehtävävihko on ollut hyvin tykätty nimenomaan siihen kotitehtävien antamiseen, jotta se oppikirja ei jää sitten sinne kotiin ja tarvitse lähteä monistelemaan. Ja siellä pikkutuuman takana on nuo kaikki opetusruudut, joka kappaleen opetusruutu, että sekin vielä mahdollistaa sen, että siellä kotona vaikka äiti tai isä voi auttaa oppilasta. Ja sitten vielä myöhemmin puhun digistä enemmän, mutta kotitehtäväksi voi antaa myöskin digitehtäviä. Kun on luotu oppilaalle tunnukset, niin pääsee seuraamaan, että mitä hän on tehnyt ja miten ne on mennyt. Ja sekin ehkä enemmän vinkkinä niille, jotka käyttää vihkokirjana. Ja se aika menee niin kuin ainakin alkuun niin kuin siihen vihkoon kirjoittamiseen, niin sit voi vähän tehostaa harjoittelua sillä, että vaikka digitehtävät on, tai kotitehtävät on sieltä digistä, ne on aina perustason tehtäviä. Ja sitten opettajan oppaasta. Siellä alussa on aikataulusuunnitelma, se on viitteellinen ja varsinkin 5A:ssa, jos aloittaa vihkokirjana, niin kannattaa olla armollinen ja vähän ennakoida niin, että katsoo, että minkä verran mihinkin oikeasti aikaa käyttää ja mitä voi mennä nopeammin. Ja sitten oikeasti jatkaa vielä joulun jälkeen niitä murtolukuja, jos ei ole sitten kerennyt niitä kaikkia käydä. Ja siellä on muutenkin sitä oppilaan kirjaa esitelty, eli näitä samoja asioita, mitä mä nyt puhun, niin vähän ehkä tarkemminkin ja toisin sanoen kannattaa palata sinnekin, jos tulee semmoisia probleemia käytön kanssa. Ja sitten jokaisen jakson alussa on opettajalle tämmöinen aukeama, tuossa on vaan eka sivu tuosta, jossa on ne keskeisimmät sisällöt, ne asiat, jotka me tiedetään, että tulee olemaan useille oppilaille hankalia, niin siihen vinkkiä tukemiseen ja havainnollistamiseen ja niihin välineisiin tosiaan vinkkejä myöskin sillä aloitusaukeamalla. Ja sitten jossakin geometriassa, jossa alkaa olla jo sellaisia käsitteitä, että ne itsekin välillä unohtaa, että miten nämä nyt menee nämä tasasivuiset ja tasakylkiset ja muut, niin siellä myöskin avataan niitä käsitteitä ja arviointia niiden kanssa. No sitten opettajan oppaan toiminnasta. Siinä on aina jokainen opetusruutu on opettajan oppaassa kappaleen sisällä erikseen ja sen
opetusruudun perässä on tuommoinen vaaleanpunaisella toonipohjalla oleva vinkki. Siellä on valmiina luvut, mitä voi käyttää ja taulutyönä ja keskusteluna ja miten haluaa sen opetuksen tehdäkään, mutta voi mennä ihan sillä. Ja toive on, että niin kuin joku voi olla tietysti niin, että ei tarvitse näitä vinkkejä, mutta että ainakin tuo harjoitus tehtäisiin, mikä on sen opetusruudun jälkeen vaaleanpunaisella. Sitten muut on semmoisia harjoituksia ja paritehtäviä ja vähän pelityyppisiä, että niistä voi tehdä osan, jos kerkee ja jos ei varsinkaan välineitä käytä, että aikaa ei mene siihen, niin sitten niitä voi enemmän käydä läpi. Ja digissä video jokaisesta opetusruudusta. Siellä opetetaan se sama asia, samoin kuin tuossa vaaleanpunaisella, ei ihan samoilla sanoilla, mutta hyvin samantyylisesti kuin tuo vaaleanpunainen vinkki tuossa. Opettaja voi sen katsoa etukäteen, jos haluaa katsoa, tai näyttää oppilaille tai olla näyttämättä. Mutta että siellä on kanssa, ne on semmoisia keskustelevia ne videot, että ne ei ole semmoisia mekaanisia ohjeita, että tämmöisiä laskuja ratkaistaan näin, vaan esimerkiksi tuossa ositus ja sisältöjä on eroa. Siellä pohditaan ja näytetään välineellä, mikä on tuon kuutoskappaleen tuo eka opetusruutu. Sanoinkin jo, että kaikki harjoitukset on, myöskin tässä opettajaoppaassa olevat harjoitukset on aina ihan vaan tätä kyseistä asiaa. Että ei ole semmoisia välileikkejä siellä välissä. Sitten voi Antti laittaakin jo seuraavan diaan. Eriyttämisestä lupasin ihan siellä ekadioissa, että me on vahvasti otettu se eriyttäminen Tuuma-kirjasarjassa ja on olemassa e-kirja, se eriyttää tietysti alaspäin, se täyttää täysin opetussuunnitelman kriteerit. Siinä on kaikki samat opetusruudut samoissa paikoissa, eli aukeamat on sillä lailla samannäköisiä kuin peruskirjassakin. Mutta sitten opetusruudun jälkeen saattaa joskus olla joku sellainen tehtävä, joka kertaa vaikka jotakin pohjataitoa, joka tiedetään, että puuttuu monilta ja se onkin se, mikä estää sen uuden asian oppimisen, eikä varsinaisesti se uusi asia. Samoin perustehtäviä, sitä ensimmäistä ja toista tehtävää opetusruudun jälkeen on saatettu pidentää, eli kuvatukea on enemmän ja siinä on enemmän sitä samaa tehtävätyyppiä, että tehtävätyyppi ei vaihdu niin usein. Ja e-kirjassa vihkotehtäviä on paljon vähemmän. Sitten e-kirjassa myöskin sanallisten tehtäväksi antoja on silleen karsittu ja yksinkertaistettu, että siellä on vähennetty kuvailevia sanoja ja vaikeita sanoja niin, että se myöskin auttaa S2-oppilaita. Sen lisäksi löytyy alaspäin eriyttävät monisteet jokaisesta kappaleesta. Digistä löytyy tämmöinen laskutreenari, jos tiedätte, että huomaatte, että jossakin ihan perusjutussa on pulmaa vaikka isojen lukujen yhteenlaskussa tai kertotauluissa, niin sitten sinne treenaamaan. Ja sitten digitehtävät on myöskin jokaisesta kappaleesta, eli siellä on useampi harjoitus jokaiseen kappaleeseen. Ja tässä nyt tulee taas tämä kanan tärkeä viesti, että ei e-kirjan käyttäjät, ei toki ketkään muutkaan, niin tarvitse tehdä kaikkia kirjan tehtäviä. Ja sitten noilla digitehtävillä, varsinkin jos käytätte vihkokirjaa, niin sillä on hyvä korvata sitä vihkoon siirtämistä, niin saa enemmän sitä drillaavaa treeniä. No sitten ylöspäin eriyttäminen. Monisteet löytyy ylöspäin eriyttävät ja lisätehtävissä on semmoisia haastavampia tehtäviä ja monipuolisempia niin kuin tehtäviä, tai vaihtuu se tehtävien luonne niin kuin tiiviimmin. Ja sitten niissä peruskirjan soveltavissa tehtävissä, eli sillä tummalla ympyrällä merkityissä, niin kannustetaan myöskin monesti ratkaisemaan joku tehtävä useammalla eri tavalla. Eli opetetaan myöskin sitä, että on monta oikeaa tapaa ja oikeaa ratkaisuakin jopa joskus. Ja siellä on myöskin enemmän tuottavia tehtäviä, eli tee sanallinen tehtävä näillä reunaehdoilla esimerkiksi.
No sitten on seuraava dia monivuotisena kirjana Tuuma. Ja silloinhan oppilas tekee kaikki tehtävät vihkoon, jotta se kirja voi kiertää. Niin me ei ole tehty erikseen sellaista kirjaa, koska se tarkoittaisi, että kaikki kivat tehtävät, ei kaikki kivat, mutta monet kivat tehtävät niin kuin jouduttaisiin karsimaan. Monet semmoisetkin niin kuin tehtävät, joihin vaikka piirretään ja jotka tukee vahvasti sitä käsitteen opettamista. Esimerkiksi murtolukujaksossa on semmoisia tehtäviä paljon, niin jouduttaisiin karsimaan pois. Niin me ei ole haluttu karsia niitä pois myöskään niiltä oppilailta, jotka käyttää sitä kirjaa monivuotisena. Ja me on ratkaistu se niin, että opettajan digistä löytyy monisteena jokaisesta kappaleesta tämmöiset hankalasti vihkoon siirrettävät tehtävät. Niitä ei toki ole jokaisessa kappaleessa, mutta sitten sieltä on kuitenkin jotain poimittu niihin monisteisiin. Eli halutessaan voi osalle oppilaista tai vaikka kaikille välillä sieltä monistaa joitakin tehtäviä, jotka niin kuin tuntuu itsestä tärkeältä sille omalle porukalle. Eli näytän ne sitten myöhemmin sieltä. No sitten onkin itse asiassa seuraava dia, kurkistus digiin. Näytetään ihan viimeiseksi se digiin, kun minun pitää se jakaa, niin minä en osaa takaisin tulla muuten. Eli jokaisesta opetusruudusta on video. Voit Antti vaihtaakin sen seuraavan. Ja tosiaan mahdollisuus tehdä niitä digitehtäviä ilman tunnuksia tai tunnuksilla. Ja siellä on ne laskutreenarit ja jokaisesta kappaleesta on 2-6 eri harjoitusta riippuen vähän aiheesta. Jokaisesta kappaleesta on tuommoinen testaa taitosi setti, jossa ei tule jokaisen tehtävän jälkeen palautetta, vaan sitten vasta kun olet koko sen setin tehnyt. Ja sitten siellä on 1-2 peliä jokaisesta kappaleesta. Opettajan digi. Siellä on oppilaankirjan sivut, sivuttain ja tehtävittäin saa pompautettua yhden tehtävän sieltä. Ja vastaukset löytyy tietenkin. Siellä on myöskin se oppilaan digi. Siellä on opettajan kirja ja liitteitä. Niitä on digissä enemmän kuin siinä painetussa opettajan kirjassa, ymmärrettävästi. Siellä on opettajan digissä ne vaiheistetut opetusruudut. Niitä ei meillä aluksi ollut, mutta käyttäjien toiveesta tehtiin niin, että opetusruudut tulee vaiheittain, jos haluaa silleen ne näyttää. Ja siellä on tosiaan jokaisesta opetusruudusta, lähestulkoon jokaisesta opetusruudusta video. Ja sen videon näkee myöskin oppilaat digistä halutessaan. Ja se on myöskin semmoinen, jonka voi vinkata kotiin, jos joku oppilas on vaikka pitkään poissa, että katsoppa sieltä tai huoltajille, jotka sanoo, että eivät he itse osaa tätä matematiikkaa, eivät osaa auttaa, niin niiden jälkeen kyllä osaavat. Sieltä löytyy 3-tasoiset kokeet. Opettajan painetussa kirjassa on vain ne perustason kokeet, joita muutenkin suosittelen käytettäväksi, jotta arviointi on tasapuolista summatiivisten kokeiden osalta. Sieltä löytyy 3-tasoiset lisämonisteet kappaleittain ja sitten sieltä löytyy ne vihkokirjan tehtävämonisteet, jossa on ne vaikeasti vihkoon siirrettävät tehtävät. Ja siitä vihkokirjaan aloittamisesta sanon myöskin ihan kokemuksesta, että oppilaat hirmu nopeasti oppii siirtämään niitä tehtäviä sinne vihkoon, keksimään myöskin, että miten tämän tehtävän teen sinne vihkoon, vaikka ei olisi sitä monistetta. Mutta aloittaminen kannattaa tehdä silleen maltilla ja rauhassa. No sitten ehkä onkin niin, että siellä näkyy seuraavaksi tuommoinen toivotus teille tähän tulevaan lukuvuoteen ja kiitos. Kana jotenkin, meidän kuvittajan kana hyppäsi jossakin vaiheessa meille semmoiseksi maskotiksi niin, että sitä kanaa on sitten niissä 5-6 kirjoissa mitä hassummissa paikoissa ja oppilaatkin on ne yleensä hoksanneet, että täällä tämmöinen kana seikkaa. Näytän nyt tätä 5 digiä, 6 digi taitaa olla vielä vähän vaille.
Mennään tuonne jakolaskuun, niin tosiaan tavoitteet löytyy täältä. Harjoitteluissa on 3 harjoituksia. Niissä aina tulee palaute oppilaalle heti, kun hän on vastannut, että onko se oikein vai väärin. Ja koska tässä on ositus- ja sisältöjakoa, niin täällä on myöskin tehtäviä, joissa oppilaan pitää ymmärtää, että tuleeko se yksikkö tänne vastaukseen vai ei. Eli onko ositus vain sisältöjako. Ja sitten on vielä harjoitus jakojäännöksistä, koska siellä on myöskin opetusruutu jakojäännöksestä. Peli on tässä kappaleessa tämmöinen pupupeli, jossa napautetaan oikeaa vastausta. Täällä on myöskin näitä jakojäännöksiä. Sitten testaa taitosi. Täällä on ihan samat kuin tuossa harjoittelussakin, mutta nyt täytyy tehdä koko setti, jotta saa sitten lopuksi vaan sen palautteen, miten meni. Päässä laskut löytyy myöskin täältä sekä äänitteinä että kirjoitettuna. Oppilaan kirja löytyy täältä. Täällä on tehtävävihkon eli sen pikkutuuman sivu, eli kotitehtävät voi valita täältä, jos haluaa. Ja sitten monisteissa täällä on 3-tasoiset lisätehtävät tästä asiasta. Tässä kappaleessa, kun tämä on tämmöistä jakolaskun ihan perusasiaa, niin täällä ei ole semmoisia vaikeasti vihkoon siirrettäviä tehtäviä, niin täällä ei sen takia tässä ole niitä vihkokirjan tehtävän monisteita täällä monisteiden alla. Mutta se, minkä oikeasti halusin täällä näyttää, on tämä opettaminen ja toiminta. Eli täällä on opetusruutu ja sitten toimintavihje ja sitten nämä 2 opetusruudun asiaa, niin täällä on 2 eri videoa. Katsotaan esimerkiksi tuo ensimmäinen opetusvideo, jossa ositus- ja sisältöjakoa havainnollistetaan. Sitä on toki jo havainnollistettu sanallisesti. Ja sitten siellä on vielä toinen video, jossa on 3 tehtävää, joista osa on sisältö ja osa ositusjako. Ja mennään sen hitaasti, että oppilas kerkeisi itse miettiä, että kumpi on kyseessä.
Videot ei ole mitään animoinnin niin kuin Oscar-ehdokkaita, että ne on tämmöisiä hyvin arkisia, vähän niin kuin dokkarilla opettaja voisi tehdä itse tai näin. Ja ne tosiaan näkyy oppilaandigissä ja niitä voi katsoa kotonakin sitten vaikka kotitehtäviä tehdessä.